tervetuloa kanavalle. Tänään on tärkeä aihe, joka koskettaa monia treidaajia. Puhutaan ylitreidauksesta ja sen sijaan, että jaariteltaisiin joutavia, niin mä pistän sut töihin. Ja mä kerron myös harjoituksen, mitä sä voit kokeilla. Ylitreidaamista on jokaisessa treidaustyylissä, mutta selkeyden vuoksi mä keskityn nyt tällä videolla käsittelemään sitä päivätreidauksen näkökulmasta. Siinä se on kaikkein yleisintä. Ylitreidaamisella tarkoittaa siis sellaista tilannetta, jossa saatat liikaa treidejä verrattuna siihen sun alkuperäiseen suunnitelmaan. Treideissä on mukana sellaisia, jotka ei täytä ihan kaikkia sun treidaussääntöjä, tai ei välttämättä mitään niistä säännöistä, ja silloin puhutaan jo kostotreidauksesta. Mä oon valmistellut ylitreidaamista koskevaa opetusvideota, tai pikemminkin videosarjaa melko pitkään, mutta sen sijaan, että mä nyt vetäisin jotain 3 tunnin monologia täällä erilaista täsmäskenaarioista ja konsteista niiden peittoamiseksi, niin palataanpa hetkeksi tänne treidinurkan juurille. Sen sijaan, että jotenkin ulkomaalaiseen YouTube-tyyliin tässä nyt kalasteltaisiin katsojia jollain hepposilla höpö-indikaattoreilla tai värikkäillä logoilla ja yksinkertaistetuilla strategioilla, niin tämän kanavan tarkoitushan on antaa semmoinen vahva osaamisen kivijalka aloittelijoille ja samalla antaa sitä omaa syvempää näkemystä niille muutamalle hassulle katsojalle, mitä suomalaisista löytyy, joita se treidauskärpäne on purassut sen verran pahasti, että ne on valmiita tekemään työtä kehittyäkseen paremmaksi. Tällä videolla me pureudutaan syvälle sinne treidaaja-sieluun. Siispä mä ehdotankin, että katsot tämän videon rauhassa ilman häiriöitä ja ehkä useampaan kertaankin. Ylitreidaajalla on ongelma. Liikaa treidejä, valtaosa on huonoja ja voitollisuus kusee. Se ongelma voi olla eri kohdissa sitä treidausprosessia, mutta se kuitenkin kaikilta löytyy ja se tilanteen tunnistaminen ja myöntäminen on ensimmäinen askel eteenpäin. Tämä on vähän kuin astuisi jonnekin AA-kerhoon ja sanoisi, että hei, moi kaikki, mä oon Tontsa, mä oon ylitreidaaja. No niin. Treidaajana kehittyminen on oman tilannetietoisuuden ja itsetuntemuksen kehittämistä. Sä ehkä kuvittelet, että se on paremman strategian tai teknisen analyysin tai itsekurin kehittämistä, mutta ne on vaan niin kuin jäävuoren huippu siitä isosta kokonaisuudesta. Totta kai tarvii olla tekninen pohja siellä ja muut, mutta ne on vaan pieni osa. Mä esitän kohta muutamia väittämiä. Mä haluaisin sanoa, että faktoja treidauksesta. Ja sun tehtävä on nyt tarkkailla ittees ja sun omia reaktioita niiden kohdalla. Mikä on sun ensimmäinen ajatus, mikä nousee pintaan? Minkä selittelymoodin sä kytket päälle suojeleen sitä sun omaa egoas? Puhutaan edusta. Voitollinen treidaus perustuu tilastolliseen etuun. Sitä on toistettu ihan kyllästymiseen asti. Välillä voittaa, välillä häviää, mutta pitkällä tähtäimellä sä teet rahaa, kun riskituottosuhde ja voittoprosentti on oikeat. Mistä sä tiedät, että sulla on toi etu? Perustuuko se johonkin faktaan, jonka sä oot itse selvittänyt? YouTube-kurujen neuvoihin, minä mukaan lukien, johonkin sun omaan erinomaiseen markkinoinnin analysointiin tai skilliin? Ootko sä todella niin hyvä? Puhutaan suunnitelmasta. Onko sulla kirjoitettu pelikirja, treidaussuunnitelma, jota sä noudatat? Enkä mä nyt tarkoita tällä pelkästään mekaanisia treidausstrategiasääntöjä. Onko sulla semmoiset säännöt, jotka pitää sut sen tilastollisen edun piirissä, niin teknisesti kuin henkisesti? Onko sulla kuvattuna ne asiat, mitä markkinoilla pitää tapahtua sun setupin kohdalla, että sä voit avata sen treidin? Jos ei ole, niin miksei? Eikö se koske sun tyyliä? Sun erinomaista markkinoiden haistelun taitoa, jossa treidipaikkoja voi löytää lähes mistä vaan ja rahaa voi tehdä milloin vaan. Eikö Tontsa nyt tajua, että ei tollaiseen tyyliin voi tehdä mitään sääntöjä ja suunnitelmia, koska markkina on koko ajan erilainen. Niin.
nehän rajoittaisi sitä treidausta ihan liikaa. Sehän on se ihan typerää. Niin. Vai haluatko sä vaan säilyttää sen vapauden? Tehdä mitä haluat, milloin haluat. Haluatko sä elää siinä illuusiossa, että sä kontrolloit tilannetta painemalla niitä nappeja? Mieti asiaa. Koska sähän oot se, jolla on se ylitreidausongelma. Puhutaan impulseista. Treidaus on lopulta numeropeli. Yhdistettynä sun taitoon kontrolloida impulsiivista käyttäytymistä. Numeropeli tarkoittaa sitä, että sä tunget ne rahat markkinoille vain silloin, kun sulla on mahdollisuus tehdä rahaa. Ja pysyt poissa, kun markkinat ei sitä tilaisuutta tarjoa. Treidauksen psykologinen osuus on siinä, miten hyvin sä onnistut tuossa tehtävässä. Ihmisten eri luonteenpiirteet käyttäytyy hieman eri tavoin ylitreidaukseen liittyen. Ja myös erilaiset treidaustyylit ja kehitysvaiheet siinä oppimisen polulla vaikuttaa. Katsotaanpa muutamia tilanteita. Ensimmäinen, eli sulla ei ole pelikirjaa, sääntöjä eikä etua. Sä vaan painelet nappia, kun sopivalta tuntuu ja markkina näyttää niin sanotusti tosi hyvältä, milloin mihinkin analyysiin perustuen. No, sori vaan, sä oot joko täysaloittelija, sä et vielä tiedä mistään mitään, tai sä olet edistynyt uhkapeluri. Lopputulos on silti sama. Markkina vie ne rahat uhkapelaajalta ja aloittelijalta. Ja tiukalla riskien hallinnalla niin sä saat ehkä vähän viivästettyä sitä, mikä on väistämätöntä. Todella moni on jumissa tässä syklissä. Tosin aloittelijana rahat loppuu ja se ehkä tajuaa lopettaa siinä vaiheessa. Katsotaan toinen tilanne. Toinen tilanne on semmoinen, jossa sulla on ehkä tarkat, jopa ehkä täysin mekaaniset säännöt treidaukseen liittyen, mutta sä et noudata niitä. Sä löysit ne ehkä jostain kirjasta, kurssista tai YouTubesta. Säännöt on niin tiukat, että markkina ei oikein taivu niihin. Ja niitä treidejä tulee tosi harvoin. Sä ajattelet, että no ei kaikki voi aina olla täydellistä ja oikaisemalla vähän jossain kohtaa, niin sä saat sen treidin otettua. Pahimmassa tapauksessa se treidi toimii. Sä saat sitä rahaa ja rohkaisun tehdä niin uudestaankin, koska sehän toimii. Seuraavat vajailla kriteereillä otetut, no ei ehkä toimikaan enää niin hyvin, ne stoppaa sut ulos. Pahimmillaan tämmöiset sitten trikkaa niin sanotun kostotreidauksen alkuun, ja sen jälkeen sä räiskit niitä treidejä markkinoille mistään säännöistä välittämättä. Kolmas tilanne. Tämä on mielestäni kaikista yleisin ylitreidaajilla. Ja tässä tilanteessa on yleensä sopiva edistynyt treidaaja, jolla on jonkunlaiset löyhät suuntaviivat, mitä siihen otettavaan treidiin tarvitaan. Yleensä ne on sen verran ympäripyöreät, että ne mahdollistaa semmoisen mukavan ja vapaan nappien painelun. Monia tämmöisiä tuttuja fraaseja on esimerkiksi mä vaan skalppaan nopeita liikkeitä. Tai se voi olla joku ympäripyöreä, kuten mä vaan ostelen pullbackkejä. Tai verhottu tämmöiseen tekniseen jargoniin, että mä treidaan vaan edistyneitä volumeprofiilin tasoja. Niin. Sopivan löyhiä kuvauksia. Ne mahdollistaa siis sen, että sä löydät aina jotain virikettä markkinoilta. Siis myös silloin, kun sulla ei ole mitään etua sen rahan tekemiseksi. Näissä treidaaja on yleensä sen verran kokenut, että se ei halua mitään rajoittavia sääntöjä, koska ne rajoittaisi sitä nappien painelua, mistä saa mielihyvää. Ja ne mielletään liittyvä ainoastaan riskienhallintaan tai mekaanisiin aloittelijoiden strategioihin. No se on ekon puhetta. Kuinka väärässä sitä voikaan olla? Okei. Päivätreidaajan tie ulos sieltä ylitreidaamisesta.
Sopivan löyhät tekniset säännöt. Ne siis antaa tilaa hakea sitä mielihyvää avaamalla treidejä mielinmääräisillä markkinoilla, vaikka ne ei olisi kovin hyviä. Löyhät tekniset säännöt yhdistyttynä siihen kokeneeseen markkinalukutaitoon, ne antaa parhaimmillaan erinomaista etua markkinoilta. Mutta nimenomaan kirjaimellisesti parhaimmillaan. Sä et ole parhaimmillaan koko aikaa päivästä. Markkina ei ole oikea paikka hakea semmoista mielihyvää ja dopamiiniryöppyä avaamalla niitä treidejä mielinmäärin. Se on helppoa kuvitella, että joku ekstrovertti kaveri, niin ei se jaksa kauan istua ruudun ääressä sitä setupia odotellen, ja se haluaa jatkuvasti jotain actionia. No, kuitenkin se, mikä monelle tulee uutena ja ehkä yllätyksenä, niin se löytyy sieltä toisesta ääripäästä. Rauhallinen ja semmoinen muussa elämässään lähes täysin vailla impulsiivista käyttäytymistä oleva ehkä introvertti kaveri. Ja se saattaa olla vielä pahempi ylitreidaaja. Kop. Kato, kun heillä triggeritaso virikkeiden saamiseksi saattaa olla niin matala, että se nappien painelu semmoisten vajaakriteeristien treidien perässä, niin se voi olla jatkuva tämmöinen dopaminiluuppi, eli mielihyvä luuppi. Aivot pyörittää näiden mielihyvää tuottavia impulssia ympärillä, ja se ei välttämättä tule edes sinne tietoiseen mieleen, ennen kuin vasta myöhemmin, kun ne treidit on jo otettu. Jos sä harrastat treidien lokkaamista, sä tiedät, että sulla tulee semmoisia tilanteita, että sä mietit, että mitä hemmettiä mä tuolla oikein ajattelin. Näistä olisi vaikka kuinka paljon esimerkkejä vielä jatkoa, mutta mietitään ehkä johonkin toisiin videoihin tällä kertaa. Sun on siis treidaajana kehitettävä tilannetietoisuutta siitä, että milloin ne asiat alkaa lipsuun pois käsistä. Ja sä et enää treidaa neutraalisti, sen oman edun mukaisesti. Sä muistat varmaan, että treidaajana sun tehtävä, mikä olikaan sun tehtävä? Sun tehtävä on ottaa yksi hyvä treidi kerrallaan. Eli ensimmäinen askel on määrittää, mikä on sun hyvä treidi, joka takaa sitä tuottoa pitkällä aikavälillä. Nyt jos sä tutkit sun ylitreidauspäiviä, niin sä huomaat, että siellä on ehkä 1 tai 2 hyvää treidiä. Ja loput on mitä sattuu viritelmiä, missä sitä edusta ei välttämättä ole mitään tietoa. Ja sä toimit niissä treideissä pelkästään tämmöisten impulssien varassa, mikä ei ole lainkaan optimaalista. Sä koetat räiskiä sinne tänne, sitä sun tätä. Lähes aina se ylitreidaajan päivä alkaa rauhassa melko hyviin aikein. Saattaa olla pari hyvää treidiäkin alla, mutta se kehittyy kohti katastrofia. Sitten loppupäivästä sulla on kasassa aivan järkyttävä määrä treidejä ja väsynyt mieli. Tässä vaiheessa sä en siis tarvi mitään tiukkoja mekaanisia ja teknisiä sääntöjä, vaan sä tarvit reunaehdot, jotka rajoittaa sun tekemistä ja pitää sut sillä neutraalilla, hyvällä polulla, jossa sä treidaat sitä optimaalista etua, sitä sun omaa markkinalukutaitoa ja sitä analyysitaitoa. Kokeile löytää ne mielihyvää tuottavat onnistumisen elämiset treidauksen ulkopuolelta. Kuntosali, liikunta, kaikki tämmöiset, missä sä koet edistymistä ja onnistumista, niin ne vähentää sitä impulsiivisen treidauksen määrää ja tarvetta siinä treidipäivän aikana. Se kuulostaa uskomattomalta, mutta se toimii. Ne todella liittyy toisiinsa. Rajoita sitä treidien määrää, minkä sä voit päivässä ottaa. Se kuulit oikein. Rajoita. Se tuntuu pahalta. Sun rationaalinen mieli alkaa selittää, että no ei tää mua koske. Ja kun se treidimäärä on täynnä, niin se seuraava kehittymäisillä oleva treidi näyttää aivan täydelliseltä. Et yksi vielä. Se on just se tilanne, jossa saatat lipsua sen ylitreidaamisen puolelle ja pahoille poluille. Sun täytyy kehittää tilannetietoisuus näihin tilanteisiin ja katkaista se. Pysy tilannetietoisena, tunnista ne asiat, jotka johtaa siihen sääntöjen romukoppaan heittämiseen. Sun tehtävä on pysyä neutraalina, treidata vain omaa määriteltyä etua markkinaliikkeettä hyödyntäen.
Mikäli se markkina sahaa hiljaa sivuttaa ja sitä sun tyylin tradeja ei näy, niin tunnista se tylsyyden olotila. Lopeta siltä päivältä. Semmoiset pakotetut treidit, niin ne johtaa huonoihin lopputuloksiin. Jos sä yrität löytämällä löytää jotain ja pakottaa treidi, niin niitä ei sitten epäonnistuttua, ne impulsiiviset pelastusyritykset, ne johtaa vielä suurempiin tappioihin. Ja se markkina on edelleen siinä huonoimmassa mahdollisessa tilanteessa. Eli jossain huonossa rangessa sahaamassa tekemättä mitään. Jos sä saat voittoputkesta esimerkiksi paljon euforiaa ja semmoisen voittamattomuuden tunteen, niin se johtaa monesti siihen, että se tuntuu, että kaikki treidit, mitä sä otat, voittaa. Ja sä alat ottaa tosi hepposia treidejä. Niin opit tunnistaa se heti sen jälkeen, kun tämmöinen voittoputki on tullut tai sä saat yhden ison voiton. Ennen kuin sä alat antaa niitä voittoja takaisin markkinoille ylitreidaamalla niitä huonoja setuppeja. Sama toimii toisinpäin. Mikäli nappaat päivän alkuun kasan tappioita, niin älä yritä voittaa niitä nopeasti takaisin. Pidä tauko. Kävele vaikka talon ympäri. Hörppää lasi vettä. Sun pitää katkaista se tunne, joka sut ajaa takaisin painelee niitä nappeja. Sen jälkeen hengähä hetki. Tunnista, että ootko sä nyt takaisin siinä neutraalissa olotilassa, että sä pystyt jatkaa sitä treidausta. Vai laitatko sä koneet kiinni siltä päivältä? Nyt siihen harjoitukseen. Jälleen kerran. Tarkkaile niitä tunteita, joita tää sussa herättää. Ne on vihje siitä, miltä se ego yrittää sua suojella selittelemällä, kiertelemällä ja jatkamalla sitä tuhoisaa ylitreidausta. Kuvittele tilanne, että seuraavan kerran, kun sä oot aloittamassa treidipäivää, niin sun treidipisteellä onkin tarkkuuskivääri. Kunnon sniper rifle, semmoinen maastokuviolla ja hyvällä kiikaritähtäimellä. Siihen on saatavilla 3 patruunaa. Nämä 3 patruunaa kuvastaa sun käytössä olevia treidejä. Sä voit ampua ne heti markkina-avauksessa liikkuvaan maaliin. Tai sä voit kytätä sopivia paikkoja rauhassa. Mutta sitten kun ne patruunat loppuu, niin sun treidikin loppuu. Miten sä aiot käyttää ne sun 3 treidiä? Mitä sun sisäinen ääni nyt sanoo? Naurettavaa. Ei koske sua. Ei sovellu sulle, koska mitä? Koska sun treidityyli on erilainen. Koska tää nyt vaan on typerää. Koska 3 sijaan saatat yleensä 30 treidiä. Ja sä tiedät kyllä paremmin. Niin. Mut silti sä katot video ylitreidauksesta. Treidaus mahdollistaa jokaisen valita oma polkuunsa. Joskus se pipo vaan on valahtanut niin pahasti silmille, että ei näe oikein, että minkälaisessa ryteikössä sitä rämpii. Jos nyt ihan oikeasti oot semmonen hardcore-skalpperi, jolla on muutaman tikin kokoiset stopit ja entryt vaatii muutamaa yritystä, niin olkoon nyt tän kerran. Saat täyden lippaa, 5 patruunaa. Käytä ne viisaasti. Tämä on ihan oikea psykologien luoma harjoitus ja sillä on pidempi ja laajempi vaikutus kuin kuvittelet. Se auttaa luomaan uusia tapoja siihen treidaamiseen, jossa sä opit olemaan paljon valikoivampi treideissä, mitä sä otat. Sä opit tunnistaa ja tukahduttaa niitä impulseja, jotka muuten johtais nopeaan hiiren klikkaukseen. Sä haluat treidata hyvin, koska sulla ei ole enää kovin montaa niitä patruunoja jäljellä. Sä opit löytää ne dopamiinit sieltä markkinan ulkopuolelta, koska se hiiren klikkailu ei enää tuo sitä mielihyvää. Ja parin viikon jälkeen niin sä voit halutessasi nostaa sitä treidien määrää ja huomata, että sä et ehkä välttämättä haluakaan sitä. Sä oot oppinut, että ei kannata ihan vaan omien hetkellisen mielihyvän vuoksi
tunkea sitä rahaa markkinoille semmoisessa tilanteessa, jossa se ei tuota. On parempi odottaa, kytätä sitä oikeaa hetkeä, missä kaikki ne markkinaelementit, mitä sä oot määritellyt, on kohdallaan. Siihen harkittu, rauhallinen, puristava laukaisu. Yksi hyvä treidi kerrallaan. Kokeile tätä. Nähdään taas seuraavassa videossa.